Nyt olemme Turun linnan kuninkaan salissa. Turun linna on ollut erittäin vilkas paikka. Täällä on asunut paljon ihmisiä ja sittenhän tämä on tietenkin ollut juhlapaikka. Ja joskus täällä on ollut päivittäin ruokailemassa, asumassa noin 500 tai 600 ihmistä. Niin sehän on ihan ymmärrettävää, että jätehuolto on pitänyt toimia ja että näitä käymälöitä ja privettejä on ollut useita. Ja vähän eri puolella linnaa ja vähän erityyppisiä. Kuninkaan salissa meillä on myös kuninkaan oma privetti. Eli kun kuningas oli linnassa, hän asui huoneessa, joka oli tässä tämän salin vieressä. Ja tämä on ollut se privetti, mitä hän on todennäköisesti käyttänyt. Nyt olemme kuninkaan salin privetissä. Eli todennäköisesti itse kuningas Gustav Vasa on istunut juuri tässä samassa paikassa. Se mitä tulee privetistä, niin on tippunut tai valunut sitten seinä pitkin alas. Sitten meillä on ollut myös linnassa sellaisia privettejä, jotka ovat ikään kuin isoja huusseja tai ison linnunpöntön näköisiä, jotka ovat tulleet ulos seinästä. Nyt olemme täällä vankilassa, eli linnassa on useita vankiloita. Ja tämä on se vankila, jonka nimi on Jaakko Ilkan vankila, tai kutsutaan usein Ilkan vankilaksi. Ja syy on se, että Nuijasodan päällikkö Jaakko Ilkka vietti täällä useita kuukausia 1500-luvun loppupuolella. Mutta Jaakko Ilkka onnistui karkaamaan. Ja vieläkään kukaan ei pysty ihan varmuudella sanomaan, että miten hän onnistui tässä, koska sehän piti olla mahdotonta tämä karkaaminen Turun linnasta. Mutta yleisen teorian mukaan niin hänellä oli apua linnan sisältä, että ehkä joku vanginvartija oli lahjottu ja auttoi ja päästi hänet ulos. Sitten on sellaisiakin tarinoita, että hänen vaimonsa olisi tuonut tänne tynnyrillisen olutta. Ja sitten kun nämä vanginvartijat olivat juoneet tarpeeksi ja sammuneet, niin he pystyvät vaan kävelemään ulos. Jotkut väittävät taas, että hän löi vartijan ja otti vartijan vaatteet. Ja puettuna kun vartija, niin hän pääsi ehkä pois kävelemään. Tai sitten hän teki omista vaatteistaan köyden. Mutta sitten on myös se teoria, mikä liittyy näihin käymälöihin. Eli joidenkin mielestä hän onnistui pakenemaan käymälän eli privetin vessan kautta ulos. Tämä reikä, joka on tässä, on toki minusta ehkä vähän liian pieni. Jaakko Ilkka oli kuitenkin aikuinen mies ja ei toi kovinkaan isolle toi reikä. Se kapenee pikkasen vielä, että se on pienempi kuin miltä se ehkä näyttää. Tämän seinän takana on käymäläkuilu, koska meillä on tämä samankaltaisia käymälöitä jokaisessa kerroksessa. Ja se, mitä käymälästä tulee, niin tippui siitä kuilusta alas. Ja jos se Jaakko Ilkka olisi jotenkin päässyt toisesta kerroksesta siihen kuiluun sisään, niin se kuilu on tarpeeksi iso, että kyllä aikuinen mies mahtuu siitä sitten alas. Ja tuolla pihalla on sitten lantaluukku, että ehkä hän hyppäsi alas, potki lantaluukun auki ja sitten karkasi sitä kautta. Mutta se on vain teoria, että varmuudella kukaan ei pysty sanomaan.